Sankarista, joka pelasti kaikki, oli tullut vihollinen numero 1. Hän palasi sodasta ja otettiin vastaan kuin rutto. Päiväkausia hän nukkui metsässä odottaen, että yksikin ääni kutsuisi häntä. Kukaan ei tullut. Kunnes eräänä aamuna hän heräsi piiritettynä. Keihäitä osoitti häntä joka suunnasta. Kasvot? Ne kuuluivat hänen omille sotilailleen, hänen veljilleen. Räks, keihäs iskeytyi maahan, senttien päähän hänen kasvoistaan. Viesti oli selvä, raaka. Olet liian vaarallinen elääksesi. Mies, joka oli opettanut heidät tappamaan, oli nyt liian villi valloittamansa rauhaan. Kylä oli jo sinetöinyt hänen kohtalonsa, eikä häneltä edes kysytty, milloin pelastajasta oli tullut hirviö ja miksi kukaan ei varoittanut häntä. Epäonnistumisemme jatkuva haju oli karvas sekoitus rautaa ja märkää maata, lemu, joka tarrautui sieluun. Tähystyspaikaltani, vuoren huipulla sijaitsevasta luonnollisesta kotkanpesästä, salaisuudesta, jonka jaoin vain tuulen kanssa, tarkkailin Mustakallion klaania. Olimme kuin vanha, suuri karhu. Haavoittunut, liian itsepäinen kuolemaan, mutta vuotaen hitaasti kuiviin omalla maallaan. Alhaalla kuuluisa kilpimuurimme, se sama, joka oli innoittanut lauluja ja saagoja, oli nyt vain hidastetun hautajaiskulkueen eturintama. Kilvet, jotka kerran olivat loistaneet ylhäisten sukujen tunnuksista, olivat nyt haljenneet ja tahriintuneet, niiden värit haalistuneet idän legioonien raivosta. Tuo vihollinen oli kuin vuorovesi. Kurinalainen massa terästä ja nahkaa, joka iski linjaamme vastaan valtameren raa'alla kärsivällisyydellä, tietäen, että kallio, olipa se kuinka vahva tahansa, muuttuu päivänä eräänä hiekaksi. Jokainen muuriimme murtuva aalto vei mukanaan lisää meikäläisiä. Miehiä, joiden kasvua olin nähnyt, joiden poikasen kasvot osasin yhä piirtää muistissani. Miehiä, jotka olivat opettaneet minulle joen salat kalastusta varten, jotka olivat nauraneet ensimmäisille kömpelöille yrityksilleni käsitellä kirvestä. Nyt he kaatuivat kumahduksella, joka oli lopullinen, heidän elämänsä valuen veren kyllästämään maahan, joka joi kansamme verta ikiaikaisella janolla. Johtajamme, Jarli Sigurd, oli legendoista taottu mies, jättiläinen, jonka hopealangoilla palmikoitu parta kätki sisäänsä aikakausien viisauden. Hänen kunniansa oli yhtä taipumaton kuin hänen miekkansa teräs. Hän oli ylväs, hän oli urhea ja ylväydessään hän oli täysin sokea sodan uudelle tanssille. Hänelle kilpimuuri ei ollut taktiikka, se oli kansamme sielu, pyhä yhtenäisyyden symboli. Siitä luopuminen olisi ollut kuin tappion myöntäminen sydämessä. Minä sen sijaan näin äidiltäni perimilläni silmillä kylmän, leikkaavan totuuden. Se ei ollut symboli, se oli joukkohauta. Kunnian ansa, joka piti meidät liikkumattomina, samalla kun vihollinen vuodatti meidät kuiviin julmalla kärsivällisyydellä. Perintöni oli aina asettanut minut askeleen sivuun muista. Isäni Erik Ukkonen, viikinkikapteeni, jonka naurun sanottiin pystyvän tärisyttämään suuren tuvan kattoparruja, ei löytänyt kohtaloaan kulta-arkuista tai taistelukentän kunniasta, vaan apassisoturinaisen silmistä. He olivat vanginneet hänet epäonnisella ryöstöretkellä kaukaiseen maahan, jota tarinankertojat yhä änkyttivät kuvaillessaan. Mutta hän ei taipunut. Hänen nimensä oli Anaba, ja hiljaisella raivokkuudella ja viisaudella, joka tuntui kumpuavan maasta itsestään, hän lopulta lumosi ja valloitti vangitsijansa sydämen. Tästä epätodennäköisestä liitosta synnyin minä. Hän antoi minulle nimeksi Orn, kotka, ja hän opetti minut näkemään maailman tavalla, jota pohjoiset sukulaiseni, katse horisonttiin naulittuna, eivät koskaan kykenisi ymmärtämään. Siinä missä he näkivät polun suorana viivana, äitini opetti minut lukemaan kiviin kaiverrettua historiaa, ennustamaan tulevaa lintujen lennosta. Hän opetti minulle, että lyhin reitti 2 pisteen välillä on harvoin suora, ja että todellinen voima ei piile sotahuudossa, vaan metsästyksen hiljaisuudessa. Sinä iltana ilma suuressa tuvassa painoi enemmän kuin taivas ennen lumimyrskyä. Tuli rätisi keskustulisiassa, ja sen luomat tanssivat varjot kiemurtelivat puuseinillä kuin pilkkaavat henget. Pelon haju oli käsin kosketeltava kuin kuolinliina, joka tukahdutti alleen väljähtyneen siman ja kuivahtaneen leivän tuoksun. Silloin, kykenemättömänä sietämään sitä mykkää epätoivoa enää hetkeäkään, minä revin hiljaisuuden rikki.
me kuolemme laulun tähden, sanoin. Ääneni, tarkoituksellisen rauhallisena, leikkasi hämärän halki kuin terä. Kilpimuuri on kunniamme, saagojemme sydän. Mutta se on myös ankkuri, joka hukuttaa meidät tähän verimereen. Kaikki päät kääntyivät minuun. Vanhimpien silmissä näin halveksuntaa. Ärtymystä. Erityisesti Jarli Valgardin silmissä. Valgardin kunnianhimo oli kalpea, lihava mato, joka ravitsi itseään perinteen raadolla. Hänen hartiansa eivät olleet kumartuneet iän, vaan Sigurdille osoitetun laskelmoidun kunnioituksen painosta. Se oli valepuku mielelle, joka ei koskaan lakannut juonimasta, aina vainuten etua itselleen. Nuorempien sotureiden silmissä näin, kuitenkin uteliaisuuden kipinän, uupumuksen vanhaan tapaan kuolla, ja Bjornin, lapsuuden ystäväni, lempeän jättiläisen, jonka käsivarren voiman ylitti vain hänen sydämensä uskollisuus, silmissä näin toivon kipinän. Sekasikiö puhuu arvoituksissa, kuten aina. Valgard murahti, äänessään sarkasmin valuva lima, jota hän ei edes vaivautunut peittämään, nautiskellen siitä, että sai muistuttaa minua jaetusta perimästäni. Mikä on suuri viisautesi, kotka, että pakenemme vuorille kuin säikyt sudet, hyläten kotimme ja kunniamme. Säilytin hänen katseensa, räpäyttämättä silmääkään. Juuri niin, vastasin ja annoin sanan leijua jännittyneessä ilmassa, kuin lupauksena tai uhkauksena, mutta ei säikkyneinä saaliina, vaan petoina. Vihollinen on vuorovesi, Valgard. Vuoroveden nousua ei voi pysäyttää puu- ja teräsmuurilla, mutta meistä voi tulla kallio, joka pirstoo sen. Voimme iskeä sieltä, minne he eivät näe, tavoilla, joita he eivät osaa ennakoida. Meistä tulee itse vuori, äänetön, tappava, kaikkialla läsnä. Heidän vastarintansa murtaminen vei minulta viikkoja. Viikkoja kiivaita väittelyitä tulen äärellä. Hiilenpalalla maahan piirrettyjä karttoja, öisiä näytöksiä, joissa katosin heidän silmiensä edestä ja ilmestyin uudelleen heidän taakseen kuin aave. Lopulta, jo voitetulta tuntuneen miehen vastahakoisuudella, Jarli Sigurd antoi periksi. Hän antoi minulle, mitä pyysin, 20 miestä. Ei veteraaneja, jotka olivat kangistuneet vanhoihin varmuuksiinsa. Hän antoi minulle nuoret, epätoivoiset, sodan orvot ja perinnöttömät toiset pojat, joilla ei ollut muuta perintöä odotettavanaan kuin nimetön hauta. Ne, joilla oli vähiten menetettävää ja kaikki voitettavanaan. Minä nimesin heidät varjokynsiksi. Seurannut koulutus oli ankarin koettelemus, jonka kukaan heistä oli koskaan kohdannut. Se oli prosessi, jossa heidät purettiin osiin ja synnytettiin uudelleen. Pakotin heidät unohtamaan kaiken, mitä he tiesivät kunniallisesta sodankäynnistä. Unohtamaan teräksen kalskeen ja raivon huudot. He luopuivat massiivisista kilvistään ja kaksikätisistä kirveistään. Vastineeksi he saivat lyhyet, äänettömät jouset, obsidiaaniveitset, jotka ahmaisevat valon, sekä kynnen, kiipeämiseen ja taisteluun tarkoitetun aseen, jonka olin itse suunnitellut. Minä opetin heidät liikkumaan metsien halki rikkomatta ainuttakaan oksaa, häiritsemättä ainuttakaan lehteä. Käyttämään mutaa ja tuhkaa tullakseen yhdeksi varjojen kanssa, pyyhkimään pois oman hajunsa. He oppivat lukemaan tuulta, korppien, lentoa, ilman jännitettä. Ja mikä tärkeintä, siirsin heille äitini heimon monimutkaisen viittomakielen. Sormien ja käsien äänettömän tanssin, jolla pystyi viestimään monimutkaisia suunnitelmia täydellisessä hiljaisuudessa, jopa suurten etäisyyksien yli. Kaikki eivät kestäneet muodonmuutosta. Bjorn, joka liittyi joukkoon isänsä tahtoa uhmaten, osoittautui parhaaksi oppilaakseni. Hänen mielensä, aiemmin pelkän raaan voiman väline, muuttui teräväksi, strategiseksi. Hän imi itsensä jokaisen oppitunnin kiihkeydellä, joka täytti minut hurjalla ylpeydellä. Toiset horjuivat, monet luovuttivat ja palasivat kilpimuuriin, odottamaan kunniallista kuolemaa. Mutta ne 16, jotka jäivät, taottiin joksikin täysin uudeksi. He eivät enää olleet sotilaita. He olivat lihaa ja verta olevia aaveita. Uudenkuun pimeys toi meille tulikokeemme. Tiedustelijamme vahvistivat. Idän legioonat valmistelivat massiivista hyökkäystä aamun koitteessa. Iskun, joka varmasti murskaisi heikentyneen linjamme. Ikivanhan männyn latvassa olevasta pesäkkeestäni katselin,
kuinka heidän nuotionsa levisivät laakson poikki kuin valon rutto. Otin kiillotetun kilven sirpaleen ja aloin tähtien valossa lähettää merkkejäni. Varjokynnet, jaettuna 4 ryhmään, liikkuivat kuin kuiskaukset yössä. He eivät hyökänneet armeijaa vastaan. He iskivät sen selkärankaan, sen logistiseen sieluun. Hiljaisen väkivallan ja täydellisesti koordinoidun sabotaasin tunnin aikana he myrkyttivät yläjuoksun kaivot yrttiseoksella, joka aiheutti rajun, mutta ei tappavan taudin. He viilsivät poikki satojen hevosten suitset, tehden niistä hyödyttömiä. Ja mestariveto, käyttämällä öljyyn kastettuihin kankaisiin käärittyjä palavia nuolia, he sytyttivät tuleen huoltovankkurit ja komentoteltat. Kun aamuaurinko värjäsi taivaan harmaaksi ja vaaleanpunaiseksi, idän armeija ei marssinut taisteluun. Se kiemurteli Sekasorron helvetissä. Sotilaat vääntyilivät kouristuksissa ja oksentelivat, hevoset panikoivat ja upseerit huusivat käskyjä, joita kukaan ei voinut noudattaa. Se oli hetki, jota olimme odottaneet. Nyt, huusin, ja sotatorvemme ääni kaikui laakson halki ensimmäistä kertaa kuukausiin. Ei valituksena, vaan uhman karjaisuna. Ensimmäistä kertaa kilpimuuri eteni. Se oli kunniakas, epätoivoinen rynnäkkö, jota ajoi uusi toivo. Voitto oli murskaava. Sairaat ja sekasortoiset legioonalaiset luhistuivat ja pakenivat. Mutta kun klaani juhli ruumiiden keskellä, tragedia kohtasi meidät. Jarli Sigurd, joka johti etujoukkoa kuten aina, vaipui polvilleen. Ei vihollisen terän iskemänä, vaan harhaan lentäneen nuolen osumasta, oman rynnäkkömme Sekasorrossa ammutun. Rautakärki oli löytänyt ainoan aukon hänen haarniskassaan. Hän kuoli poikansa syliin, katseessaan yllätys ja ylpeys. Hänen kuolemansa jätti jälkeensä valtatyhjiön, avoimen haavan klaanin sydämeen, ja tämän haavan keskellä kasvoillaan surun naamio, joka ei yltänyt hänen kylmiin, laskelmoiviin silmiinsä, seisoi Valgard. Hän polvistui ensimmäisenä, huusi ensimmäisenä taivaita kohti ja nousi ensimmäisenä julistamaan, että Sigurdin uhrauksen kunniaksi hän itse ottaisi johtajuuden taakan harteilleen. Hän omaksui minun voittoni, minun epätavallisten taktiikkojeni riemuvoiton, lopulliseksi todisteeksi Sigurdin viisaasta ja joustavasta johtajuudesta, perinnön, jota hän nyt vannoi jatkavansa. Sitä seurannut rauha oli petollisempi kuin mikään sota. Nimeäni ylistettiin lauluissa nuotioiden äärellä, mutta suuressa salissa sitä kuiskittiin pelon ja kaunan sekaisin tuntein. Minä taoin varjokynnet hylkiöistä ja tein heistä eliittikaartin. Heidän uskollisuudestaan tuli kuitenkin kuilun ylle pingotettu köysi. Toisella puolella oli kunnioitus minua kohtaan, heidän luojaansa, heidän opastajaansa. Toisella puolella oli Valgard. Hän oli se, joka nyt täytti heidän vatsansa, vuorasi heidän taskunsa kullolla ja takasi heidän perheidensä turvallisuuden. Ja minä. Minusta tuli oman merkityksettömyyteni arkkitehti. Elävä ja kiusallinen muistomerkki, kävelevä muistutus siitä, että vanha järjestys oli epäonnistunut. Että heidän perinteensä eivät olleet heitä pelastaneet. Minä pelastin. Valgardin oveluus oli terävä terä hämärässä. Hän tiesi, että suora hyökkäys koituisi hänen lopukseen, joten hän veti tupesta äärettömästi tappavamman aseen, uskon. Hän nosti esiin Freyan, klaanin näkijän, arvoituksellisen, nuoren naisen, jonka harmaissa silmissä pyöri savun ja salaisuuksien galakseja. Ja sitten näyt alkoivat. Jokaisessa kokouksessa Freya profetoi. Hän puhui uhasta, joka ei marssinut muurejamme vastaan, vaan pesi keskellämme. Hänen sanansa olivat myrkkyä, joka oli naamioitu vertauskuviksi. Susikotkan taljassa, joka turvautui pimeisiin taitoihin. Vieras veri, joka ilman puhdistusta kiroaisi maamme ja lapsemme. Minun nimeäni ei koskaan lausuttu, eikä tarvinnutkaan. Väkijoukon hiljaisuus oli tunnustus. Kukaan ei uskaltanut uhmata jumalten sanaa, ja niin Valgardin kylvämä ja Freyan pelon kastelema epäilys iski syvät juuret klaanin sieluun. Tunsin verkon kiristyvän lanka langalta. Epätoivoissani etsin käsiini Bjornin, viimeisen linnakkeeni. Hän myrkyttää meidät, Bjorn, sihisin, samalla kun jokivarressa teroitettavien miekkojemme ääni peitti sanani. Hän ja näkijä, tämä ei ole kunniaa, tämä on politiikan likaisinta peliä. Bjorn ei nostanut katsettaan, hänen silmänsä kieltäytyivät kohtaamasta minun silmiäni. Orn,
Sinä näet varjoja siellä, missä on vain valoa, hän mutisi, hänen kätensä rummuttaessa hermostuneesti kirveen kahvaa elkeen, joka paljasti hänen valehtelevan. Valgard on vahva jaarli, rauha on hauras, Frejan näyt tuovat lohtua. Jokainen sana oli ontto, kaiku tyhjässä salissa. Sillä hetkellä ensimmäistä kertaa tunsin ystävyytemme peruskallion alkavan murtua. Rauhan yksivuotisjuhla oli Valgardin mestariteos, hänen suuri sovituksen teatterinsa. Pääsali, tunnistamattomaksi muutettuna, esitteli vihollisten seinävaatteita kuin voiton merkkejä, ja männyn havuista tehdyt seppeleet täyttivät ilman makealla ja pihkaisella tuoksulla. Sima, harvinaista vuosikertaa, virtasi ehtymättä, mutta minulle farssi oli käsin kosketeltava. Jokainen nauru oli liian kimakka, jokainen halaus liian pitkä. Epätoivoista, teeskenneltyä iloa. Istuen nurkassa olin haukka häkissä, näytteillä oleva sankari, en juhlistava veli. Siipeni, jotka kerran olivat kaikkien pelastus, olivat nyt hyödyttömät. Ja juuri tuon tekaistun ilon huipulla kutsu saapui. Nuori sanansaattaja, kasvot punaisina tehtävän tärkeydestä, tunkeutui väkijoukon läpi. Hänen käsissään oli Valgardin sinetillä varustettu pergamenttikäärö. Se oli kutsu. Yksityinen tapaaminen Kotkankallion laella, samalla pyhällä maalla, josta olin johtanut suurimmat voittomme. Tekosyy, joka oli kirjoitettu elegantilla käsialalla, oli ylevä. Klaanin tulevan puolustuksen suunnittelu. Vainuni ei huutanut, se ulvoi. Ansa oli niin ilmeinen, että sen röyhkeys oli suorastaan loukkaavaa. Mutta kieltäytyminen olisi ollut viimeinen naula arkkuuni, todiste petoksesta, jota Valgard kaipasi esitellä. Minulla ei ollut valinnanvaraa. Minun oli mentävä. Nousin vuorta kiemurtelevaa polkua, reittiä, jonka tunsin kuin omat kämmeneni. Tuuli vaikeroi mäntyjen lomassa, yksinäinen surulaulu, aivan kuin vuori itse surisi typeryyttäni. Kun jalkani koskettivat huipun kivistä tasannetta, eteeni avautunut näky oli täydellinen peilikuva siitä, minkä synkkä aavistukseni oli minulle jo näyttänyt. Valgard oli siellä, jyrkänteen reunalla. Hänen hahmonsa piirtyi siluettina iltahämärän purppuraista taivasta vasten. Hänellä oli yllään seremoniallinen viitta, kasvot kuin väärän juhlallisuuden naamio. Hänen vierellään, muodostaen puoliympyrän, joka tukki ainoan pakotien, seisoivat varjokynnet. Minun mieheni, aseveljeni ja heidän joukossaan keskellä Bjorn. Kasvot kalpeina ja liikkumattomina kuin horisonttiin nouseva kuu. Orn, Valgard aloitti, hänen äänensä kaikuen auktoriteetilla, jota hän ei koskaan ansainnut. Hän nautiskeli jokaisesta tavusta. Klaani kiittää palveluksestasi. Rohkeutesi pelasti meidät. Hän piti tauon. Mutta vaikutusvaltasi, itse luontosi, on tullut uhaksi. Pimeille taidoillesi, villille luonnollesi, ei ole sijaa rauhan aikana. Freja näki sen. Näyssään hän näki kaiken. Sinä vehkelit ottaaksesi paikkani, hallitaksesi tyrannina. Minä nauroin. Ääni oli kuiva, huumoriton kaiku, jonka tuuli vei mennessään. Minä annoin teille voiton, Valgard. Sinä varastit sen kuin varasyön pimeydessä, ja nyt pelkäät, että otan takaisin sen, mikä minulle veren ja hien oikeudella kuuluu. Siinäkö on sinun suuri salaliittosi? Katseeni etsi Björnin katsetta. Anoen. Vaatien vastausta. Hän nosti vihdoin päänsä, ja tuska hänen silmissään iski minuun kovemmin kuin itse petos. Tyttäreni, Elara. Hän kuiskasi, ja hänen särkynyt äänensä oli vain henkäys tuulessa. Hän on sairas. Kuume polttaa häntä sisältäpäin, eikä yksikään parantaja pysty sitä lievittämään. Valgard. Freja otti minuun yhteyttä. Hän sanoi sen olevan kirous. Varjo, jonka sinun epäpuhdas veresi on langettanut. Ja että vain hän voi parantaa Elaran, mutta ainoastaan jos todistan horjumattoman uskollisuuteni klaanille. Jos autan poistamaan kirouksen lähteen, hänen äänensä murtui lopullisesti. Hän pakotti minut valitsemaan Orn, tyttäreni hengen tai sinun. Paljastus tyhjensi minut. Ilma katosi keuhkoistani. Kyse ei ollut ahneudesta, ei pelosta. Se oli julminta mahdollista kiristystä. Valgard ja Freja. He käyttivät lapsen henkeä pakottaakseen isän petokseen. Ennen kuin ehdin sanoa sanaakaan, he hyökkäsivät. Ja ironia kiersi sisuksissani kuin terä.
He eivät taistelleet kuin viikingit huutojen ja raivon vallassa. He taistelivat niin kuin minä olin heille opettanut, äänettömästi, tehokkaasti, yhteistyössä. 2 loi harhautuksen rynnäten veitset ojossa ja pakottaen minut keskittymään heihin. Samaan aikaan 3 muuta liikkui täydellisessä pihtiliikkeessä saartaakseen minut. He viestivät samoilla merkeillä, jotka olin itse luonut. Sormi leualle, käsi rinnalle. He olivat täydellisiä. He olivat mestariteokseni. Taitoni ylin ilmentymä, joka oli nyt kääntynyt luojaansa vastaan. Taistelin nurkkaan ajetun eläimen raivolla, kehoni liikkuessa pelkän vaiston varassa, mutta heitä oli liian monta, ja he tunsivat jokaisen metkuni. Viimeinen kaatava isku tuli Björnilta, hän ei käyttänyt terää. Hänen vääristynyt kunniantuntonsa ei sitä sallinut. Hän käytti kirveensä painavaa pontta. Nopea ja raaka isku polvi taipeeseeni, heikkoon kohtaan, jonka olin itse hänelle harjoitellessa näyttänyt selittäen, kuinka suuremman vihollisen saa toimintakyvyttömäksi tappamatta. Polveni petti karmivalla rusahduksella, lysähdin kylmää kalliota vasten. Nöyryytys oli syvempi haava kuin yksikään viilto, voitettu, haavoittunut, kehoni ja henkeni murrettu. He raahasivat minut kuilun reunalle. Villimiehen on palattava erämaahan, Valgard sylkäisi, kasvot vääristyneenä halpamaisesta voiton riemusta. Katsoin viimeisen kerran Björnia. Hänen silmissään oli kyyneleitä, mutta hän ei antanut niiden valua. Sitten hänen kätensä samat, joita olin puristanut voiton hetkellä ja veljeyden merkiksi niin monta kertaa, työnsivät minut tyhjyyteen. Maailma muuttui tähtitaivaan ja tumman kallion pyörteeksi. Tuuli huusi korvissani viimeisenä valituksena, ja sitten pimeys kietoi minut kylmään, ehdottomaan syleilyynsä. Osat rettii. Vuorten haamu kipu oli ensimmäinen ja raain herätykseni. Kipu ei ollut vain kipua. Se oli elävä olento, aine, joka tuntui tunkeutuneen olemukseni jokaiseen soluun ja korvanneen veren suonissani. Pudotus, jonka olisi pitänyt pirstoa minut palasiksi, vaimeni ihmeen kaupalla. Olin syöksynyt ikivanhojen, mäntyjen paksujen ja sitkeiden oksien läpi, jotka olivat pehmentäneet iskun ennen kuin luovuttivat minut syvään, petollisen pehmeään lumikinokseen. Kun avasin silmäni, maailma koostui vain 2 väristä. Lumen sokaisevasta valkoisesta ja oman vereni kirkkaasta punasta, joka tahrasi kaiken irvokkaiksi kuvioiksi. Jalkani oli vääntynyt luonnottomaan kulmaan ja luu sojotti housunnahasta läpi. Männynoksa, terävä kuin keihäs, oli uponnut syvälle olkapäähäni nauliten minut jääkylmään maahan. Se Orn, joka uskoi kunniaan, klaaneihin ja veljeyteen, kuoli sillä kalliolla. Se, mikä selvisi, oli jotain vanhempaa, alkuperäisempää, jotain, mitä ei ollut taottu simasta ja saagoista, vaan äidin hiljaisesta tiedosta, selviytymisen säälimättömästä laista. Kotka oli pudonnut, mutta käärme sisälläni alkoi herätä. Raahauduin päiväkausia, ehkä kauemminkin. Ajanlasku hämärtyi kuumeen ja tuskan usvassa. Jokainen liike oli kidutusta. Lastoitin jalkani nahkavyölläni ja 2 suoralla oksalla, toimenpide, joka sai minut huutamaan ääneni käheäksi, ja huuto hukkui metsän hiljaiseen laajuuteen. Olkapäätä varten taitoin oksan ja repäisin pelkällä tahdonvoimalla säleisen sirpaleen lihastani, melkein pyörtyen. Tukahdutin verenvuodon hämähäkin seiteillä, joita äitini kutsui luonnon parhaaksi laastariksi, ja sekoitin niihin sammalta. Söin valkoisia, lihavia toukkia, joita löysin puiden kuorten alta, ja kitkeriä juuria, jotka äitini oli opettanut minut tunnistamaan samoja, jotka pitivät tulehdukset loitolla. Ensimmäinen viikkoni oli yhtäjaksoista taistelua kuolemaa vastaan. Kuumehoureissani taistelin yksinäistä nälän rohkaisemaa sutta vastaan aseenani vain terävä kivi ja kuolemaa uhmaavan miehen epätoivoinen raivo. Kyynärvarressani oleva arpi olisi ikuinen muisto siitä kohtaamisesta. Lopulta onni johdatti minut turvaan, kätkettyyn luolaan jäätyneen vesiputouksen takana, jääverhoon, joka piilotti minut maailmalta. Ja siellä, kosteassa ja pimeässä, syvyydessä, löysin sen, mikä muuttaisi kohtaloni. Kiven seinämään raaputettuna, vuosikymmenten sammalen alla, melkein näkymättömänä, oli symboli, jonka äitini oli piirtänyt minulle maahan, kun olin lapsi. Ympyrä, maailma. Ja sen sisällä kietoutuneena kotka ja käärme, kumpikin puremassa toisensa häntää. Elämän ja kuoleman kiertokulku, taivaan ja maan.
Symbolin alla oli kaiverus kielellä, jota tuskin tunnistin, äitini kansan kulmikkailla kirjaimilla. Kesti viikkoja tulkita nuo sanat hajanaisen tietämykseni ja hänen opetustensa muistojen avulla. Missä kotka lankeaa, siellä käärme nousee. Oikea nahka on aina alla. Siihen aikaan pidin sitä vain sananlaskuna sinnikkyydestä. Vasta paljon myöhemmin ymmärtäisin sen olleen kirjaimellinen viesti, vihje. Ruumiini parani hitaasti, jättäen minulle pysyvän ontumisen ja arpiverkoston, joka kertoi tarinan putoamisestani ja uudesti syntymisestäni. Mutta henkeni koki radikaaleimman muutoksen. Kipu puhdisti sen, polttaen tuhkaksi kaiken naiiviuden. Minusta tuli heidän luomansa aave. Otin omakseni sen villin identiteetin, jonka he minulle pakottivat, ja sitten aloitin jahtini. Kostoni ei olisi suora hyökkäys, ei julistettu sota. Se olisi psykologisen terrorin kampanja, kuiskausten ja varjojen sota, täsmälleen samanlainen kuin se, jonka he kävivät minua vastaan. Yksi kerrallaan varjokynsien jäsenet alkoivat tuntea paluuni. Yöpartiossa ollut vartija katosi jättäen jälkeensä vain kypäränsä, joka oli aseteltu huolellisesti kalliolle, sisällään yksi ainoa kotkansulka. Metsästäjä löydettiin yhdestä silmukkaansastani, riippumassa pää alaspäin, elossa, mutta nilkkojen jänteet oli viilletty auki obsidiaanilla. Se oli selvä viesti. Älä enää koskaan kävele minun vuorillani. Paniikki levisi klaanissa, ei kuin tauti, vaan kuin myrkky vedessä. Ruoka katosi varastoista. Kaivojen köydet ilmestyivät katkaistuina. Eläimet ryntäilivät pakoon keskellä yötä kauhun vallassa. Heidän pelkonsa ei kohdistunut vihollisarmeijaan. Se kohdistui kaikkialla läsnä olevaan AVC:n, varjoon, joka tunsi heidät paremmin kuin he tunsivat itsensä. Pelkoon avointa taivasta, lehtien kahinaa, ohi kiitävän pilven varjoa kohtaan. Korkealta kallion kielekkeeltä, tarkkaillessani, metsurien leiriä, palapelin ensimmäinen pala loksahti paikalleen. Näin hahmon etääntyvän ryhmästä. Se oli Finn, varjokynsien nuorin, pisamainen poika, jonka ihailu minua kohtaan oli aina hiponut koiramaista omistautumista. Hän vilkuili ympärilleen, hermostuneisuus paistaen jokaisesta eleestä, ennen kuin jätti pienen nyytin vanhan onton puun juurelle. Sitten hän katosi takaisin varjoihin. Sisältä löysin sen, mitä tarvitsin. Kuivalihaa, tuoreella vedellä täytetyn leilin ja kangaspalan, jossa oli puhtaita siteitä. Hän ei ollut petturi. Hän oli minun katuva luopioni. Hän oli ensimmäinen ja ainoa siltani maailmaan, joka oli karkottanut minut. Aloimme viestiä äänettömästi, käyttäen koodeja ja paikkoja, jotka vain me kaksi tunsimme. Ja hänen kauttaan aloin kartoittaa Valgardin valheiden verkkoa ja vainoharhaisuutta, joka tukahdutti klaania. Yksinäinen sotani sai käänteen, jota en olisi ikinä osannut ennakoida. Eräällä tiedusteluretkellä itäisillä vuorilla törmäsin johonkin mahdottomaan. Pieni ryhmä idän sotureita, tuskin tusinaa, piileskeli hylätyssä metsästysmajassa. He olivat ryysyisiä ja nälkiintyneitä. Vaistoni huusi, että minun piti tappaa heidät kaikki, yksi kerrallaan, äänettömästi. Mutta heidän johtajansa, Kael-niminen pitkä ja hoikka mies, katsoi minua pelottomasti. Hänen silmissään oli uupunutta älykkyyttä. Hän kertoi tarinansa. He eivät olleet valloittajia. He olivat pakolaisia, paossa ruttoa, joka oli tehnyt heidän maistaan hedelmättömiä. Ja silloin totuus iski kuin lumivyöry. Valgard oli Sigurdin selän takana tehnyt salaisen sopimuksen heidän kenraalinsa kanssa. Hän oli luvannut laaksomme hedelmälliset maat vastineeksi avusta Jarlin syrjäyttämisessä. Odottamaton voittoni oli tuhonnut suunnitelman ja pakottanut Valgardin vaientamaan minut peitelläkseen petoksensa. Vihollinen, jonka olin niin kovalla vaivalla voittanut, ei ollutkaan todellinen vihollinen. Se oli vain yksi pelinappula paljon synkemmässä pelissä. Kaelin tunnustus oli kuin salamanisku, joka valaisi Kostoni maiseman ja paljasti sen todellisen muodon. Yhtäkkiä kosto niitä miehiä kohtaan, jotka olivat heittäneet minut jyrkänteeltä. Kosto Bjornia kohtaan. Kaikki tuntui pieneltä, merkityksettömältä. Klaanin ytimessä oli paljon syvemmällä oleva mädänneisyys. Petos, joka oli paljon suurempi kuin kateus ja pelko. Valgard ei ollut vain tyranni. Hän oli petturi, joka oli valmis myymään oman kansansa vallan tähden. Ja Freja, näkijä, oli hänen terävin aseensa. Tai ehkä asetta pitelevä käsi olikin hänen.
Käytin Finniä yhdyssiteenämme. Järjestin salaisen tapaamisen Björnin kanssa syvällä metsässä sijaitsevilla unohdetuilla raunioilla. Hän oli laihtunut. Hänen syvällä olevia silmiään vainosi syyllisyys, joka kalvoi häntä elävältä. En hyökännyt hänen kimppuunsa vihalla, hyökkäsin totuudella, Valgardin petoksen kylmällä, leikkaavalla totuudella, ja ojensin hänelle todisteen, jonka Kael oli minulle antanut. Kartan, johon oli merkitty idän armeijalle luvatut reitit. Björnin silmissä ollut tuska muuttui jääkylmäksi raivoksi. Hän kertoi, ettei hänen tyttärensä Elaran vointi ollut parantunut. Frejan parannuskeino oli juoni, yrttitee, joka piti tytön säyseänä ja uneliaana, ja varmisti siten epätoivoisen isän uskollisuuden. Silloin hän murtui, ja palasina hän paljasti minulle todellisen kauhun. Käskyjä ei antanutkaan Valgard. Se oli aina ollut Freja. Valgard, ymmärsin vihdoin, oli vain pelinappula. Kunnianhimoinen työkalu, jota Freja käytti taidolla, joka hyydytti veren suonissa. Freja uskoi klaanimme olevan heikko, liian omahyväinen, rauhan saastuttama. Hänen suunnitelmansa oli puhdistus. Käyttäen Valgardia ja idän konfliktia sytykkeenä, hän aikoi heikentää meitä murtumispisteeseen asti. Lopullinen päämäärä: luovuttaa valta kaukaisen maan ääriliikkeelle, kultille, joka palvoi kaaosta ja jonka ylipapitar hän salaa oli. Oma olemassaoloni, minun villiluontoni, kieltäytymiseni alistumasta hänen sääntöihinsä. Minä olin muuttuja, jota hän ei kyennyt hallitsemaan. Palanen, joka ei sopinut hänen sairaaseen peliinsä, ja siksi minut oli raivattava pois tieltä. Käärme, iho ihon alla. Äitini viesti luolan seinällä, yhtäkkiä kaikki loksahti paikoilleen raa'alla selkeydellä. Käärme ei ollut minun sitkeyteni, se oli Freja. Sillä hetkellä kosto kuoli sisälläni. Frejan ja Valgardin tappaminen tekisi heistä marttyyrejä, vihan sokeuttaman puoliverisen uhreja. Ei, minun oli paljastettava heidät. Klaanin oli nähtävä totuus omin silmin, riisuttava naamio johtajiensa kasvoilta omin käsin. Oikeudesta, ei verestä, tuli uusi jahtini. Kotkan jyrkänne kutsui minua jälleen. Kipuni polttopiste, lankeemukseni alkupiste. Tarvitsin kiistattoman todisteen, jotain, mitä edes Frejan hopeakieli ei voisi vääristää. Äitini viesti vainosi minua. Siellä, minne kotka putoaa. Entä jos se ei ollutkaan vertauskuva? Entä jos paikalle oli kirjaimellisesti kätketty jotain? Keilin ja hänen synnynnäisten kiipeilijöidensä avulla punoimme köynnöksistä ja nahasta pitkiä ja kestäviä köysiä. Laskeuduin alas jyrkänteen reunaa. Sydän takoi kylkiluitani vasten. Kasvillisuusverhon takaa, lähes saavuttamattomalta, kielekkeeltä löysin etsimäni. Pienen luolan suuaukon, joka oli kätketty pirullisella taidolla. Sen sisällä, öljyttyihin nahkoihin käärityssä puuarkussa kosteudelta suojassa, oli se, mitä olin etsinyt. Frejan ja hänen kulttinsa välinen kirjeenvaihto, jossa salaliiton jokainen askel oli yksityiskohtaisesti kuvattu. Ja kaiken alla oli jotain, mikä salpasi henkeni. Niteellinen nahkakantisia päiväkirjoja, joissa oli isäni vakaa ja kulmikas käsiala. Siinä minä istuin ja luin, raosta siivilöityvässä laskevan auringon tomuisessa valossa. Päiväkirjat kertoivat minulle todellisen tarinan, eivät sitä yksinkertaistettua versiota, jonka he olivat minulle sepittäneet. Isäni ei vanginnut äitiäni. Hän löysi tämän haavoittuneena ja yksin heimonsa taistelun jälkeen. Hän suojeli äitiä, paransi hänet ja toi hänet klaaniin, koska oli rakastunut toivottomasti tämän voimaan ja lannistumattomaan sieluun. Heidän rakkautensa oli aitoa, mutta klaani ei koskaan hyväksynyt häntä täysin. Ja päiväkirjat paljastivat, kuinka nuori Freja-niminen näkijä, kunnianhimon ja äitini vaikutusvaltaa kohtaan tuntemansa kateuden kalvamana, alkoi myrkyttää mieliä häntä vastaan. Varttuessani äitini aisti uhan kasvavan. Hän ei kuollut äkilliseen sairauteen. Hän lähti. Hän palasi kansansa luo kaukaiseen länteen suojellakseen minua siltä taakalta, jonka puoliverisyys isäni kodissa asetti, tietäen, että Freja käyttäisi sitä jonain päivänä tuhotakseen minut. Symboli toisessa luolassa, salaisessa paikassa, jonka hän ja isäni jakoivat, oli hänen jäähyväisensä. Viesti toivosta, varoitus ja lopulta kartta totuuden luo. Näyttämöni oli valittu, Althing. Klaanin suuri vuosittainen kokous, jossa jokainen ääni teoriassa kuultiin.
Bjornin ja Finnin, jotka nyt toimivat yhdessä, sekä Kaelin jännitteisen liittolaisuuden avulla järjestin viimeisen siirtoni. Althing-yönä ilma suuressa salissa väreili jännityksestä. Freya ja Valgard istuivat valtaistuimillaan, vakauden ja järjestyksen henkilöityminä. Kokouksen huipentumana Kael ja hänen soturinsa astuivat esiin varjoista, eivät hyökkääjinä, vaan aseettomina todistajina. Kaelin ääni kaikui hänen kertoessaan Valgardin petoksesta, mutta Freya oli tuhatääninen kyykäärme. Hän nauroi. Nauru myrkytti ilman, kun hän syytti heitä epätoivoisiksi valehtelijoiksi, eripuraa kylväviksi vihollisiksi. Väkijoukko, joka oli vuosien ajan ehdollistettu luottamaan häneen, alkoi horjua ja heidän kasvonsa kääntyivät meitä vastaan. Suunnitelmani oli hiuskarvan varassa. Silloin Bjorn astui esiin, hänen kasvoiltaan paistoi tuska ja päättäväisyys. Kyynelten valuessa hillitsemättöminä hän tunnusti kaiken. Petoksensa, kiristyksen, tyttärensä sairauden. Yhteinen henkäys kulki väkijoukon läpi. Ja sitten, viimeisenä ja järkyttävänä sovituksen tekona, hän veti esiin seremoniallisen tikarinsa. Klaanini kunnian puolesta ja ystäväni Ornin, jonka petin, olivat hänen viimeiset sanansa, ennen kuin hän iski terän omaan rintaansa. Bjornin uhraus vaivutti klaanin täydelliseen, syvään hiljaisuuteen. Siihen tyhjiöön minä ilmestyin suuren salin ovelle. En ollut nahkoihin kietoutunut kostonhimoinen aave, vaan mies, jonka he olivat hylänneet. Ylläni olivat puhtaat vaatteet, jotka Finn oli minulle tuonut. Ontuen, mutta pää pystyssä. Esittelin isäni päiväkirjat, Freyan kirjeet. Luin niistä otteita ääneen, jotta kaikki kuulisivat. Totuus, alaston ja kiistämätön, vyöryi heidän ylitseen kuin lumivyöry. Klaanin raivo, joka oli aiemmin kohdistunut minuun, löysi uuden kohteen, heidän omat johtajansa. Valgard kukistettiin änkytyksen ja anelujen saattelemana, mutta nähdessään pelin olevan ohi, Freyan kasvoille levisi kauhea hymy. Hän veti esiin pienen pullon, joka oli kätketty hänen vaatteisiinsa, ja joi sen ennen kuin kukaan ehti estää häntä, kiroten meidät kaikki viimeisellä myrkytetyllä henkäyksellään. Seuraavina päivinä talo puhdistettiin, ja minulle tarjottiin johtajuutta, Jarlin arvonimeä. Minä kieltäydyin. Te ette tarvitse kotkaa hallitsemaan teitä korkeuksista, sanoin seistessäni koolle kutsutun kansankäräjän edessä. Teidän on opittava lentämään omin siivin. Todellinen kunnia ei piile sokeassa tottelevaisuudessa, vaan rohkeudessa kyseenalaistaa. Suojella toisianne pimeydeltä, tulipa se sitten ulkoa tai sisältä. Minä olen oleva teidän vartijanne varjoissa, rajan suojelija, uskollinen luonnolleni. Katseeni harhaili kaukaisille vuorille lännessä, minne aurinko laskeutui. Kostoni oli täytetty, mutta oikeus oli avannut toisenlaisen oven, uuden matkan. En ollut enää haamu, joka vainosi omaa menneisyyttään. Olin poika, joka etsi äitiään. Etsin sieluni toista puoliskoa. Jahti ei ollut päättynyt. Uusi, pidempi ja äärettömän paljon syvempi oli vasta alkamassa. En tiennyt, olinko tällä matkalla muuttunut hirviöksi, jota he niin pelkäsivät. Mutta yhden asian tiesin. Valitsemalla totuuden veren sijaan olin vihdoin tehnyt kunniaa perintöni molemmille puolille. Todellinen villiys ei koskaan ollut siivissäni. Se oli häkissä, jonka he yrittivät rakentaa ympärilleni. Ja nyt vihdoin olin vapaa lentämään.